Moro! Tällä kertaa olisi vuorossa vähän tällainen extemporeen matka, että lähdetään käymään tuolla Keski-Suomessa ja Raahessa asti on kääntöpaikka ja sitten tullaan takaisin kohti loppuviikkoa. Että nyt on hiihtolomaviikko, että varmaan saa moikkailla monelle muullekin karavaanarille tuolla reissussa. Ja katsotaan mihin päädytään, että ei ole oikein hirveästi suunniteltu muuta kuin, että mennään tuuriin shoppailemaan alusvaatteita ja sukkia. Ja vaikka ne olisi tuossa lähi-Tokmannilla halvemmalla, mutta reissussa on aina kiva shoppailla. Mutta ei tässä mitään muuta kuin reissuu. Ja tässä tulee varmaan pari osaakin. Mä koitan julkaista näitä mahdollisimman nopsaa vaan, kun saadaan reissua etenemään. Mutta hei, katsotaan miltä tuo reissun päällä näyttää. No niin, nyt ollaan ajeltu muutama tunti ja aletaan kohta saapua Alavudelle ja Tuurin kyläkaupalle ja ajateltiin mennä vähän shoppailemaan tosiaan niin kuin mä sanoinkin alkuun. Ja tie on aika talvinen, mutta nyt on tällainen plussakeli vielä, niin täällä on lätäköitä joka paikassa, että saa ajaa tosi kielikeskellä huulta suuta. Ja laskeskelin tuossa noin, että meidän matkailuautossa on mittariheittoa 12%, että kun ajaa mittariin 100, niin oikea vauhti on 88. Jos mulla on matkamittarissa 64 000 kilsaa, niin se on alle 60 tonnia oikeasti sitten kilometrit tässä autossa. Semmonen. Varmaan katsellaan sitten, kun päästään tuohon perille, että onko Onnenkämpingissä hyvä ruuhka vai eikö ole ruuhkaa. Tällainen märkä keli on voinut olla aika rauhoittava tekijä. No niin, päästiin Tuuriin asti ja käytiin tuossa vähän shoppailemaan ja nyt ollaan yö tässä ja sitten jatketaan huomenna kohti Raahea. On suhteellisen märkää ajalla, ettenkö sanois. Ja autokin näyttää sen mukaiselta. Mukava asento, niin mä rupean höpöttämään. No niin, nyt ollaan taas reissussa. Nukuttiin yö tuurissa. Se oli oikein nopea pitstoppi, että tultiin paikalle ja käytännössä töpseli vaan kiinni seinään ja ruokaa napaa ja unille. Ja vaikka, käytiinhän me shoppailemaan siinä ennen sitä, mutta on kyllä ollut aika keli. Tuulee tosi paljon, joku 7 metriä sekunnissa tuuli tällä hetkellä. Ja tällaisia pikkuteitä ajellaan kohti Kokkolaa, missä me ajateltiin käydä vähän kaupassa. Shoppailee vähän yhtä sun toista ja sitten ruokaa pitäisi saada, ettei tarvi mäkkäriä ja Hesee mennä heti ensimmäisenä. Ja sitten mä oon niin tunnollinen autoilija, mä tarkistin ilmapaineetkin aamulla lähtiessä ja oli hyvä, että tarkistinkin, kun siellä oli vain 4 baaria, kun 4,5 baaria pitäisi olla. Ja renkaat on uudet vanteet on jälkikiristetty kertaalleen tuossa noin jo.
Tampereen kohdalla ja mä voisin vaikka tuossa Kokkolassa kokeilla vielä, että ne on pysynyt. Kun kaikki on uutta, poltit on uutta ja vanteet on uutta, niin sellaista. Tätä tuttua Fiatin vedossa vispaamista esiintyy aina välillä, että mä mietin, että meillä on varmaan, onkohan jollain käynyt jommankumman vetarin kanssa joku hupsista tässä näin tämän asuntoauton elinaikana. Täällä on traktorimiehet ajelee vastaan aina välillä. Jees. Katsotaan Kokkolassa, jos me nähdään jotain kivaa siellä, niin kuvataan siellä lisää. No niin, nyt on pitkä päivä takana ajelemista ja oli kyllä melkoiset kelit ja tultiin tähän näin tuttujen pihaan Raaheen, eli tää on käännepiste meidän reissussa ja tästä lähdetään sitten kotia kohti. Ja oli pitkä päivä. Oli lähtö silloin puolilta päivin tuolta Alavudelta ja sitten ajeltiin Kokkolan kautta tähän Raaheen ja oikeastaan se ähtäri Kokkolan väli on aika huonokuntoinen, niin siellä oli vettä tiellä monessa paikkaa, että joutui odottaa, että liikenne menee, että mentiin yhtä kaistaa siitä keskikaistaa pitkin ja näin poispäin. Joo, auto on toiminut nyt suht hyvin kaiken puolin ja tässä ollaan nyt sitten yö yli ja tässä kello alkaa olla jo 6 tienoilla ja isäntäväki ei ole vielä paikalla tällä perjantai-päivänä, että ne on jossain omissa harrastuksissa ja menoissa, missä ne onkaan ja tulevat sitten jossain vaiheessa ja sitten nähdään heitä tässä yön yli, ollaan yökylässä niin sanotusti, vaikka tässä pihassa yövytäänkin ja lähdetään sitten huomenna kotia kohti ja katsotaan mihin päädytään vielä 9 yöksi, että jos nyt sunnuntaiksi kerkeisi kotiin asti, että ei tuo käsityöosasto tuossa etupenkillä ei halua, että ajetaan koko päivää, niin joutuu vähän jakaa lyhyempiin osiin näitä 600 kilometrin matkoja. Mäpä näytän, miltä toi asuntoauton takapää näyttää sen jälkeen, kun 600 kilsaa vesikeliin ajettu. On kuulkaas vähän musta. No nyt kukaan ei tiedä, että mä peruutin hankkeen. Tää on tällainen mukava pikku lähiö tässä Raahen keskustan läheisyydessä. Ja tässä on varmaan sopiva rauhallista nukkua yön, niin päästään sitten huomenna jatkaa matkaa. Ja mä tosiaan syy, miksi mä ajoin näin pitkälle tällaiselle minilomareissulle, kun meillä oli torstai, perjantai vapaa, niin on se, että mulla oli vähän auton osia, mitkä piti tuoda tänne näin. Niin ne tuli tässä sitten sopivasti samalla kertaa. Mut hei, tää oli nyt osa 1 ja osa 2 tulee sitten varmaan viikon päästä, kun mä saan editoitua ja tehtyä ja duunattua, niin katsotaan miten käy. Kotiin päin pitäisi lähteä huomenna, niin sitähän me nähdään. Mut jos katsoit tähän asti, niin laita peukkuu videolle ja kanava tilaukseen, se on täysin ilmasta, se ei maksa mitään. Se on moro!